Tervetuloa kahviäijän hyvin kämäisen näköisen keittiön. Tänään meillä on ruokajuomaksi tiikeriolutta. Erittäin hyvää terassikelillä. Nyt harmi vaan on käsittääkseni maaliskuu. Ja tässä on meidän ruoka. Syötäviä skorpioneja. Näistä on myrkyllinen pistin poistettu jotenkin kirurgisesti, mutta ei se menoa haittaa. Ei muuta kuin helvetin hyvin kiinnitetty paketti auki. Ja pannulle, joka on kuuma. Mutta kysymys kuuluu tämä neste. Mitä vittua tää neste on? Ja varmaan taas suolaa liusta. Jätä väliin. Tää on sokerivettä. Tippaa ja maista. Sokerivettä, mikä maistuu skorpionille. Kahtalaisen kitkerä kyllä on maku. Anna. Mä mietin sitä neste poistaa, kun lyö pannulle. Varmaankin eri takia kannattaa lyö pois. Mä kaadan sen pois ja täältä lähtee. Siellä tirisee. Niin tossa pannulla on sitten ihan pikkusen vaan rypsiöljyä. Loppu on pekonirasvaa. Koska äsken syötiin helvetin hyviä pekoneja. Siis ai jumalauta, kattokaa noita saakelin. Katso, siellä se vaan ui. Nami nami. Nami nami, vituttaako? Vähän niinku tekis jotain pizzataikinaa silleen, että pitää vaivata sitä taikinaa silleen, kun vaivaa sitä silleen, että vituttaako, sä oot siinä pannulla. Hän tajuut, että sä joudut kohta mun maahan. Mä nielskelis, pureskelis oikein hyvin. Se pitää niinku siis hämmentää niitä. Jos pelaan tätä kameraa hetkeksi. Sun kommentit tähän mennessä. Sä kohta syöt tätä. Ei sulla noin paha jano voi olla. Jännittääkö se on? Ei nyt sinänsä menttää vaan. Näyttää hassulta. Niin joo. Avaa tuo ikkuna. Kun tuo minun hormi vetää aika huonosti. Ei kai. Noin, ja otetaan pois hellata ennen kuin palaa täysin. Noin, ja kaadetaan rasvat takaisin pannulle. Tai ainakin suurin osa yrittää. Sitten siihen voisi lyödä. Ota sä tää saakelin Galaxy takaisin. Mä heitän niihin vähän suolaa. Ihan vitu sen. Okei, siinä voi maistua vähän suola nyt. Jos vähän ravistellaan pois. Mikäs mun vois sopii niitten kanssa? Annetaan tästä Nagamoritsin jauhei ihan minun hyvin tulisesta tykkäävän kaverin iloksi. Tiikeri. Kello vaihtuu ihan juuri kohta huomisen puolelle, että ei tämmönen YouTube, ei tolliseen voi laittaa. No ehkä tota voi laittaa, mutta siis päivä siirtyy kohta perjantapuolelle, niin tup. Ja otetaan. Aha. Nää hajoaa palas. Katsokaa tätä. Tällainen siisti pikku otus. Nami. Jauhosia
Rapea niinku sipsi. Aika mielenkiintoinen. Tai siis mä aika pettynyt tämän makuun. Mut ei siinä. Kiitoksia pulju.net tai joku. Ja Sapalle kans. Herra Sapa, meidän oma pikku kotielämi. Häntä pitäisi olla kans. Noin, hyvä poika. Meidän kotilemmikki. Tuleeko äskeinen pekoni mieleen? Voi johtua sitä pekonirasvasta. Ota mortsia seuraavaa. Eikö tullut? Ei paha. Otetaan sille. Kiitos. Hyvä ylijumala saatana ja piru ja perkele tästä hienosta ateriasta. Mad Cook-fanit kiittävät. Hyvää päivän ja hyvää illan jatkoa.